would you follow me, or would you let it be, if I leave tonight? We could do this right, we'll find the remedy, or would you stay with me now, till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find. Meille tuli vasta vihdoin se uusi ruokapöytä. Mä en tiedä, jos muistatte, mutta meillä oli se valkoinen pitkä pöytä. Haluaisit kävellä tässä? Niin, mistä irtosi yksi pöydän jalka. Ja sitten meillä oli Denniksen äidin vanha pöytä käytössä nyt varmaan vuoden. Me ollaan edetty hyvää ruokapöytää. Ja sitten löydettiin, käytiin Triplassa, niin löydettiin sitten ihan pöytä. Se on siis tässä. Tässä on kaksi lankkua. Tuossa on ne jalat, mutta mä luulen, että mä en saa sitä yksin nyt koottua. Ja sitten mä laitetaan siihen päälle tuonne hylly. Löydettiin minna ilkua. Sitten oli tää. Tai ihan mielestä. Tässä on nyt toi pöytä, se on nurinpäin, siinä näkyy noi reidät, mihin kiinnitetään ne jalat, mutta... Nyt on pöytä koottu, sitten me laitettiin tähän päälle, tämän saa siis seinäänkin kiinni tämän tämmösen tarjotinlevyn tai hyllyn, niin tämmönen täällä tuli. Mä laitoin täällä vaatehuoneessa pois kaikkia mun kesävaatteita, ei niitä ihan kesäisempiä, eli shortseja ja semmosia. Ja sitten otin kaikki mun villapaidat ja neuleet esiin valmiiksi. Ja jotenkin ihana taas ottaa syksyvaatteet. Nyt kun mä oon käyttänyt viime aikoina paljon enemmän niin kuin hameita ja mekkoja, mä en oo tykännyt kauheasti pitää housuja, niin sit mä kattelin, että oli ihan kivoja semmosia hameitakin, mitkä käy talveen, just etkä villakangasta ja semmoista, niin otan, että pääsen vähän laittamaan syksyvaatteita jo käyttöön. Tässä on esimerkiksi yksi mun lemppari hameista. Marimekon tämmönen, mä en tiedä, olisikohan tää jotain villakangasta tai jotain. Siinä on tommoset pampulataskut. Ja sitten toinen on tämmönen vähän pidempi neulehame. Tämmönen. Niin näitä mä ootan, että pääsee käyttämään. Onko sinne possu? No joo. Mikä näistä olisi hyvä? Olisiko vielä tämä hyvä? Minkä sä haluat? Haluatko sä sen vai? Ei, se on kilpikonnalla. Se näyttää vähän kilpikonnalta. Haluaisitko sellaisen? Siihen voisi laittaa tuonne.
flavor of a memory. Whenever all the stars above are shining, then I know I'll never be alone. Wherever all my wishes may be heading, a part of us will never leave. Menikö sä sinne? Oi voi! Venla joutui vankilaan. Otitteko te traktorin? Kyllä, edettiin traktoria iltapäivä. Nyt pullaa. Nyt mennään kahville. Saiko sä Venla pullaa? Onko hyvä? Täällä tuulee niin paljon, että sun hiukset on ihan... Taas tuulee. Maista vähän pullaa. Kuuluuko siitä kova ääni? Piupuvan ääni. Mennäänkö vielä katsoa possua? Ennen kuin mennään. Mennäänkö vielä katsoa possua? Oi.